Mä olen itse aika optimisti, mutta nyt viime aikoina kun avaa lehden kuin lehden, niin tuntuu, että se optimisti vähän tahtoo kaikota. Pitäisikö meidän suomalaisten nyt ihan oikeasti alkaa olla huolissaan tästä talouden tilasta? No, talouden kaikki viisaarit mittarit näyttää alaspäin, mutta toinen totuus on se, että aika paljon voidaan Suomessa tehdä itse työllisyyden ja talouskasvun ja yrittäjyyden hyväksi. Hallitus tekee itse asiassa aika paljon tällä hetkellä. Mä toivoisin, että me pystyisimme sitä hyvää henkeä, yrittämisen halua ja taistelutahtoa levittämään sitten muuallekin. Jos mä teen 10 000 kylppäriremontiin, niin miten sinä osallistut siihen? No me nostamme kotitalousvähennystä 3 000 euroon per ihminen. Jos kodissa on sitten 2 veronmaksajaa, niin vähennysoikeus 10 000 remontista on 6 000 yhteensä. Eli todella mittava vastaantulo. Ja se verovähennys tehdään sen remontin työn osuudesta. Tarvikkeista ei tehdä vähennystä, mutta työn osuudesta. Ja tämä työllistää. Ja nyt mä toivon oikeasti, että kun ostovoima kasvaa, niin ihmiset ostaisivat näitä kylppäriremontteja tai mitä remontteja hyvänsä, tai sitten siivouspalveluja tai hoivapalveluja. Se on isänmaallista. Ja sitä paitsi se on kivaa. Arki helpottuu, kotona asuminen tulee mukavammaksi. Ja toivomme, että ihmiset käyttävät tätä kasvanutta ostovoimaa ja alhaisempia työllistämiskustannuksia muun muassa lämmitystapamuutosten vaihtamiseen, eli ympäristöystävällisempien lämmitystapajärjestelmien tekemiseen tai sitten jätevesiremontteihin maaseudulla tai vaikkapa kylppäriremontteihin. Eli työllisyyden kannalta tämä muutos on todella tärkeä. Minkälaisen haasteen haluat heittää Laatta.pisteen myyjille liittyen tähän taantumatalkoisiin? No ottakaa koppi tästä verovähennysoikeudesta, koska se on niin merkittävä huojennus teidän asiakkaille. Paketoikaa omaa osaamisemme niin, että se paketti kannattaa ostaa. Internetissä tai ihan mainoksina semmoisia demoja, että kylppäri eilen ja kylppäri huomenna. Ja sitten että tämä remontin hinta on tämä ja tämä. Siitä saa verovähennysoikeuden, joka on tämän suuruinen. Eli tuodaan ihmisille palvelutarjous kotiin. Ja mä oon ainakin niin hullu, että mä saattaisin lähteä siihen, sitä paitsi mä mietin ihan just tämmöisten remontin tekemistä. Eli tuotteistakaa teidän osaaminen niin, että siinä osa sitä tuotetta on myös tämä kotitalousverovähennys. Koska silloin se avautuu tavallisille meikäläisille, että okei, tähän on kannattavaa, nyt mä sen teen. No entäpä Laatta.pisteen asiakkaille? Mitä terveisiä heille? Lähetän kaikille suomalaisille, myös Laatta.pisteen asiakkaille semmoisen viestin, että todellakin suomalaisen osaamisen, rautaisen rakennusalan ammattilaisen tai remonttimiehen tai naisen palkkaaminen on nyt mahdollisempaa kuin se on koskaan aikaisemmin ollut. Se on edullisempaa. Ostovoima kasvaa ja verovähennysoikeus lisääntyy. Kiitos kovasti. Kiitos.